Tästäpä se alkaa taas tää äitien päivä sitten. Kuten näkyy, täällä kasvaa ruoho. Ruoho! Uskomatonta. Lunta on. Lunta on vielä. Mutta tänään on tarkoitus tehdä toisenlaista videoa. Ei suinkaan kuvata tätä sotkusta pihaa, jota ei ole vielä jouduttu siivoamaan. Koska aika paha siivota, kun on näin paljon lunta. Vaan lähdetään kohta kuvaamaan Artsin uusinta hankintaa. Saattepa nähdä. No niin, nyt sitten kuvataan se. Piipupi sai uuden mökin. Saiko? Kävi se jo kaahtumassa. Liekö se välttävä piili? Parempiakin vaihtoehtoja on. Älä nyt kehtoo, tää on hieno. No menee kahden. Sähköliiton. Sähkökäpeliiton. Vähän on pientä irtaantumista tässä havaittavissa. Näillä on tärkeä työ näillä liinoilla. Joo. Pysyy luksuskoti luksuksena. Kunnossa. Joo, onpa hieno nyt. Mutta ruvetaan tutkimaan vähän tarkemmin tätä. On siinä tiettyjä hyviäkin puolia, joiden takia tämä tuli. Se leviää sitten aikanaan. Niin, ei tässä vielä kerrota, mutta katsotaan nyt vähän se, mitenkä se, miltä se näyttää. No niin, lähdet tähän kierrokselle. Kierrokselle. Siinä on vähän pellit irti. Pellit on vähän irti. Oho, ikkuna puuttuu. On se ikkunakin tuolla sun sisällä. Se nyt ei yllä siihen väliin, kun tuo aukko vähän isompi. SF. On. Suomi Finland. Soli Ferri. Ai sitä kun se tarkoitti? Mä ajattelin, että se on Suomi Finland. On se Suomi Finland. Se on Soli Ferri, niin. Oho, nyt multa lähtee tää pyörimään tää kamera, kun jalustan sen kantelle. Eikö se tuo laittaa? Sekö se oli? Jaa, sekö se jumitti? Kastuuko täällä kengät? Oho, mitäs se tuo mennä? Tää tutkija, onko se lahovikaa? Tai niin. Onko laholta säästynyt jotta? Niin, nyt pitää ihan ottaa kamera pois tästä telineestä ja ruveta kahtelemaan. Oh, tuossako ampiaispesä oli? Niin, puottelin muutamia vanhoja ampiaispesiä sisään. Hui vitsi. Sä oot laittanut tänne, uskaltaako tänne mennä? Kestääkö lattia? Oot se ihan varma? Kyllä miesillä ainakin. Meppä siihen ekana ja veän miut. Minne on, kato, on niin korkea tuo, että ei minun polvilla, niin käsi tänne ja... Ui! Ai perhana! Ai saakeli kätteen, koska nyt se ei ole keikka saakelin romu. En tule sinne. Minun pitää mennä yksikseen. Hei, kato, tässä on vaarallinen terävä. Joo. Siis tää oikeesti kuule kissa, kun tuohon juokseni. Niin... Pistähän kiinni johon, niin... Se ei purkaantu sitten poikki. En mie tuonne enää mene. Ai hitsi, tää on mustelman kätteni. Petiikin on. Ei oo tukijalakoja, niin se ei näkyy kahta pysy tasapainossa. Joo, ei, ei. En varmasti mene. Ei kun mie tuossa on kuvattu täältä. Tässä on astin siinä. Täällä ei oo hirveen hyvät hajut. En mie mene sinne. Mie voin tästä kuvata, mutta en mene. Varmasti lähde keikkumaan tuohon. En uskalla mennä. Se kaatuu. Se kaatuu. Kyllä tän tästä näkee. Tää huluppee. Katso, ikkuna on. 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 Haju on kyllä aika paha. Avoimien opien päivä tässä on ollut varmaan jo liikkeen montakin vuotta. Monta kymmentä vuotta. Joo, onko siinä vessakin? Ei. Joo. No niin, tossa on ovi. Siinä on ovi. Joo. Joku pöytä on siinä. Ja mikäs tuo mutiikka on? Onko se joku lämmiti? Siinä on toinen jääkaappi. Ah, noin pieni. Niin. Missä se toinen jääkaappi? Siinähän se tuo. Joo, toimiikohan muuten?
Eipä me noita se kokeilla. Eikä me noita oteta. Mikäs vempale tuo on? Siinä on se lämmitin. Okei. Lämmitin. Sitten joo. Tuolla on tuolla etumpana on vielä sähkövastuksella oleva patruuna. Mikä on se kuvaamassa tuota sisältä? Kuvo siellä. En mie mene sinne. Mie en mene. Uskon nyt. Ensinnäkin siellä haasee hommeille ja en voi mennä sinne, kun minun rupeaa yskittämään muuten. Niin, niin. Enkä minä haluut enää keikata. No näytetään nyt tämä kauneus tai kauheus. Miten se nyt haluu katto? Siinäpä on hyvä ruveta vaikka köllöttelemään penkille. Mutta tämmönenhän tämä on keksintö. Ja tuolla on lämmitin. Vielä köllöttelemään! Aaka. Tähän pitää laittaa sinun joku palli alle. Ei keikko. Ei se keikko, kun ei kahta kerralla. Niin, mutta muutenkin, ettei vaan jos se keikko ja kissa jää lämmin. Eihän se kissa sinne. Tämä on sulla alkoholinen pulikka. Niin. Siellä on ohjeetkin. Optimus Alde. Ja tämä liittyy varmaan johonkin muuhun kuin vaunuun. No siellä on peti, johon en kyllä menisi luottamaan. Mihinkä et luottaisi? Tuohon pettiin, tuohon yläpettiin. Ei voisi varmaan nukkua silleen huolettomina. Joo, en menisi muutenkaan nukkumaan tuohon haijuun. Lohja, aapeet, soliperi. Joo. Kaikenlaista sitä hilataan tähän niin mökkiin, mutta on siinä antenni. Tarviiko sitä yleensä mihinkään nykyaikana? Tuskin. Joo. Semmonen hankinta. Mitäs tässä sisällä on? Se on kaasupullo. Paikka vaan. Se ei siellä ole mitään pulloja. Hienoja on noita. Joo. Niin on. Hienoja on siinä niitä sammaleita. Vähän erilaisia. Niin on. Vihreitä ja. Onko keltaista? Niitä. Niin on. Ja sitten on tommoista vaaleita. Aika mukavan näköistä. Onko tää vetokokku ja muu vehekki siihen? Tämähän on ihan pellova systeemi. No tuohan on hyvä. Tuossa on tyyppikilipi tuosta strategiset tiijot tietty. Strategiset tiijot? 78 vuosmalli on jo 790 kiloa. Niin on. Melkoinen hankinta. Mustelman saan kätteen. Oho. Tuo terävä reuna, kato kätten rämähti. Tai olokapään tuonne. Ei se haittaa. Onhan mulla aina mustelmia, kun me joka paikassa ajatellaan itteni. Mutta nippu sitten, ei nippu sitten, kun noilla liinoilla on kiinni pitää olla, että pysyy koossa. Joo. Mitäs tuolla on tommonen hattu? Se on tuon lämmittimen se ulospuhallus semmonen. Ai jaa. Pakokanava tavallaan. Tämä tapanenhan sulla silloinkin oli, kun Nauriksella oli se, missä, mikä pietti ihan piha niin. Mökkinä. Niin, tämä on aavistuksen isompi kuin se oli. Joo. Oikein iso on tämäkin. Se on jännittävää nähdä, mikä siitä tulee, jos se idea toteutuu. Saa nähdä. Niin. Nähdä. Se on semmoinen juttu, että moniko usko, että siitä mitään tulee? Siihen uskot ehkä. Niin, kyllä minä olisin positiiviselle mielelle tuossa. Niin. Joo. Mutta se. Mutta semmonen. Se tulee näkymään tässä tulevilla videoilla joskus kesäaikaan. Tässä ensin niin. Näitä konepäiviä tehdään ja muuta. Ei varmaan tuota, mutta. Mutta nyt me varmaan lähdetään tulla vihreälle liikkeelle. Niin silläkö me ollaan lähdössä nyt sitten? Sillähän me varmaan lähdetään. Joo, no lähdetään sillä sitten. No niin, vihreä paholainen lähti. Viheliäinen auto. Viheliäinen. Onko tietokone, kun on noita niin paljon? Vanha ajan tietokone, aika vanha ajan. No tosi vanhan ajan. Siellä on kasetteja on ja kaikkea. Radiokin on siinä. Oho. Ei sitä vaan voi soittaa. YouTube ei tykkää, jos soitan. Mutta sen minä
sanoa, että nuo pilvet on vähän kuin ukkospilviä. Tai semmosia kumpupilviä. Alasimen näköisiä, aika jänniä. Milloin tulee nuo ensimmäinen ukkonen? Siinäpä törötellään. Tässäpä törötellään ja mennään. Törötellään mennään äitien päivälle. Äitien päivälle. Käytävät kukaat ostamassa vene. Aikamoisia pilviä on kyllä. Saattaa vielä tänäänkin sattaa vettä. Mutta kaunis maisema. Aamu oli niin kaunis, että minun oli pakko tehdä video siitä. Siis se oli aivan ihmeellinen aamu. Ihmeellisen kaunis. Se auringon oranssi valo. Joskus kun tulee se sumunen semmonen aamu kesällä, niin semmonen pitää kuvata kanssa. Se on tosi hienon näköinen siinä pellolla, kun se aurinko nousee. Hyvinhän tuo nöyrästi kulkee tää auto. Kyllä se nytte. Jonkun verran hävisi semmoista pientä nyhtämistä poikkeen, vaihan uudet tulupat tähän vielä äsken tuossa. Ai jaa. Siellä vielä äsken tulupat tempasit vaihtaa. Niin, kerkesin tuossa vaihtamalla. Meikäläistä ootellessa vai? Ei nyt ihan, vähän aiemmin. Ai jaa, minä ajattelin, että minun ootellessa se hyvin kerkii kyllä tulupat vaihtaa ja kaetti. Kuusjärvi. Ei nyt hautausmaalla käy, vaan se on tota... Mie kävin silloin ihan vasta muutama päivä sitten siellä, niin viimeistä kynttilä, mutta kukkiahan sinne pitäisi isän haavallekin viiä. Pitää ensin äitiltä kysyä, mitä sinne saapii viiä, tai mitä se haluaa sinne. Jenna pääsi 9. kemorassa. Veljen tyttö.
vasta tajusin. Niin on. Nyt se kastui tää auto. Eikö se ole? Kato miten hienon värinen ratteli. Auto vaan punainen. Ja se näytti oranssi. Oranssi, se on vähän semmoinen oranssin punainen. Niin on, hienon värinen. Melkein kuin se aamunen auringon nousu. Olis pitänyt siut herättää kahtomasta. Varmaan olisi tullut hyville. Vappaapäivänä herätettä 4:00. No niin. Mulla pitää herätä 5:00. Minun nukkumaan mennyt aika siun herätysaika. Eipä se mitään. Jokainen tavallaan. Tulemme Outokumpuun. Mistäs me kuppiin? Tokuulta vai tuolta? Olisiko kuppi kaapata? Joo. Jakaa. Mutta se on ehkä paras. Siinä on historiaa ja onhan nämä talotkin tälle ihan kivoja. Nuoruus tulee ihan mieleen tuollakin parturikampaamo, missä oli, niin siellä oli ennen yläpaari. Siinä sitä nuorena aina vetävyttiin. Kesken koulupäivänkin. Tuossa oli ennen posti. Ja tuossa oli pankki. Vai eikö me vielä käydä tuolla katsomassa tuo nyt se hieno rakennus? Nyt nähdään hyvin tuo Kummun koulu, entinen Kummun koulu. Sen jauhovat pieniksi muistoja. Niin. Sieltä jäi ihan kivoja kaverimuistoja, mutta en mene tiedä koulumuistoja kauhean mukavia jäänyt. Kirkko on myös aika nätti. Se on semmonen luterilainen yksinkertainen leikkikenttä. Sielläkin oltiin nuorena aina ja tuolla me kiipeiltiin. Mentiin tuonne ylös tasaan. Pääsikö sinne yleensä ollenkaan nykyisin? Tämähän se on hieno tämä vanha kaivos. Tuolta ajoi
kielletty, mutta tänne ei kielletty. Ai miten tää on kivaa, kun täällä on kaikkea kiviä ja muuta. Onhan me täällä kuvattu ennenkin ja käyty, mutta onhan tää kiva nähdä. Tää on kyllä Kummun paras ja kaunein rakennus. Vanha kaivos. Se kaivos on vienyt molelta hengenkin. Tuossa on kaivoksen kartta. Pysäytäpä. Mie vähän, saanko niitä zoomattua tosta? Onko sitä mitään hyötyä? Siellä on niitä paikkoja, info. Mitä kaikkea täällä on. Mm. Kesällä kaikenlaista sitten mahdollista. On joku ikkuna särkynyt, olisiko lumeet painassa tuolla? Mistä kohti sinä? Ah niin, on tuolla joita, niin. Teatteri Kiisu on siinä. Täällä oli Edu Kettusen konsertti kerran. Se oli ihana. Voi voi, täällä saa nuorena seikkata. Täälläkin alueella paljon. Tuommoinen iso rulla on tuolla. Mikä rulla lienee? Se on mylly. Se on mylly. Joo, jännä. Rautaportit. Ja nuo kivet oli kivoja, nehän me kerran katsottiin. Niinhän me katsottiin. Ja tuo kaivinkone, tai mikä kone tuo nyt oli? Lippu liehuu. No, nyt me lähdetään tuonne kuka ostoi. Kummun kylähän on nyt nähty. Oliko vielä kommentteja? No mitäpä tässä ihmeempiä. Hyvää tienpäivää kaikille äidille. Tuollako oli jäätä? Tällä puolella ei. Täällä ei näy. Ollaan täällä Särkiselällä. Ei oo uimareita. Just mä sanoin, että ei oo uimareita. Lähdettiin takatietä kotiin päin. Takakautta. Huuru vettää ikkunaa jostain syystä. Vai onko se niin likainen? On se kyllä likainenkin, mutta... Vähän on semmonen huurun. Ei se ainakaan jäähdynnestettä oo sinne saatu. Niin, ei varmasti oo. Tässä autossa ei oo jäähdynnestettä. Ollenkaan. Mahdottomuussahan jäähdynnestettä. Mie en olekaan tänä vuonna vielä tätä takakautta tullut. Kolmikannan leirikeskus. Itse asiassa ajoin tästä ihan vastikkeen. Niin, siihen toit sen meidän hienon uuden vaunun tätä kautta. Kun ei muuta kautta uskotanut enää aijaa, kun ei mennyt nipuussa vestiin pyssy. Niin, enkä halun lähteä tuonne suuremman noppeven tielle. Niin. Ihana, kun tässäkin järvi tälleen sulaa, ai että. Oi, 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 siinä onnelliset asuvat järven lähellä. Tämmösen hyvän järven. Myöhän tietysti asuttaa vaan mutalammikon vieressä. No niin. Se nyt on ihan selvä akuankan tuurilla, kun jotain ostaa, niin ei oo kuin mutapohja ja matala meidän lampi. Akuankan tuuri meikäläisillä. Se on tarttunut sinunkin se akuankan tuuri, luultavasti. Eikö se mitään haittaa? Ei, paskat. Ihan samaa, missä sitä asuu. Vaikka asuisi teltassa. Akuankakin on porskuttanut vuosikymmeniä samalla tuurilla. Niin on, ja hyvin on pärjännyt. Niin. Aina tippuu jaloille.
Niin sitä itsekin tekee niin kauan kuin henki pihisee. Sitten kun ei pihise, niin sitten ei tipu enää jaloilleenkaan. Tää on ihan jäässä, lietukka. Onpa erikoista. Se on tuolla alempana jotenkin. Ei se voi olla alempana veden pintaa. Eikö veden pinta aina samassa tasossa? Vai onko? Kyllä se pikkusen elää, mutta se paljon. Ei se ehkä niin paljon elää kuin tää maanpinta. Luulisin. Mut en ole muuten tuota asiaa oikeastaan koskaan ajatellut. Meren pinnasta ainakin mitataan kaikki. Siellä on saaria. Tuossa yössä saaressa on tullut kuule oltua monta kertaa nuorempana. Se järvi on semmonen. Ei ole lähtenyt jäät, mutta ei tuo kyllä kestäkään tuo jää enää mitään. Ja se on ihan mennyt. Jollain, mutta siihen on jäänyt nuo jäljet. Niin, siinä on. Tuo aurinko tossa. Jäi likaiseksi vielä siinä. Niin. Pitäisi olla lämpöistä. Kesäauringossa niin aika pirulliset ovat. Kirkas on auringonpaaste. Tuossa on vielä vähän järveen näkyy. Se on kiva tuo saari, kun se tommonen jännä kannas on. Niin paljon tätä kaiken maailman puuta välissä, että ei hirveesti näy. Lietukkajärvi. Kirkasvetinen järvi. Silta menee kahden saaren välillä. Ai että kun tommosessa asuus. Ois mukava. Onko me jo käännyttää tästä? Ei vielä. Ei kun tässä on tää mutka vasta. Niin tää onkin tämä vielä. Niin onkin Munaniementie. Joo. Täällä on tämmöstä kivaa kangasmetsää. Harvennettu on tuo koivikko. No kun se on niin rumaa jotenkin, kun tuolleen parturoi ja vaikka on vaan harvennettu, niin tähän aikaan vuodesta on vielä aika rumaa. Kallioita. Suomalaiset lyö päätänsä Karjalan kallioon. Rikko, mitenhän nyt kun on hyvä auto. Mitäs sit? Mun tuttaessa paljon tullut. Ei, mutta aurinko paistaa ärsyttävästi silmiin. En tiedä sitten, auttaisiko se peilin laitto. Eipä se tule tuolta. Mikäshän se tulee? Onnapas noin tuo peili. Kohta se paistaa eestä. Pieni mökki. Vähän savupiipun näkyy. Nyt se paistaa jo tuosta eestä. Tölli. Metsätölli. Muista, oliko se kappaleen nimi vai eestiläinen jännä semmonen vähän niinku kalevalaisheavy-bändi. Mä muista, oliko se niitten bändin nimi vai minkä, vai yks se kappaleen nimi. Hyvää musiikkia. Hirmu hyvää musiikkia. No niin, Paloranta on jo siinä nyt.
se tommonen männikkö on nätti. Kuusikko. Kaunista maisemaa. Tuolla on kiva kuivunut puu. Suomalainen maisema. Korpimaa. Se on paras. Meikäläisten makku. Katsotaan nyt tää korpitie tästä. Harmi, että jos syksy, että olisi sieni aika, päästäisi ottamaan tatteja. Vai mitä? No niin. Muistatko, kun viimeis oltiin silloin, niin oli käärme. Joo, niin oli. Siitä lähti jalanajoon tuolta käärme. Tämä oli tämän tien varrella. Niin, se oli tämän tien. Vähän tuonempana oli, kun käytiin. Siellä oli herkkutatteja muutama. Ja meillä oli vain nappaskengät, kun oltiin just tälleen tulossa jostain. Jostain kyläreissulta. Ei se käärme mitään. Sen kummempaa. Meni vähän menoja. Tuossa se ruiseritalo. Tuossa oli se ruiseri silloin. Mitä käytiin katsomassa. Eikö ollut? Niin oli kyllä. Sitikkahan kuljettaa hyvin. Mitä rukio ja tuohon tuommoiset jännät rukoot oli tehty. Mitähän varten. Ruunakivi. Mikä? Ruunakivi. Ai niin, oli se paikan nimi. Niin, tuli tietysti. Niin, mukava nimi. Kotona. Siinä on sen ketun haute ja tuossa on musta kissa. Kissaa juoksuttaa. Tultiin tähän vielä katsomaan, kun tää lampihan on nyt sulanut tässä.
meidän pieni lampi. Ja täällä on isoja myyrän koloja. Kirsikkapuu on katkennut. Tuosta näkyy nousevan jo niitä iiriksiä yksi. Ja tuossakin on noussut jo vähän enemmänkin. On. Mustikat äsken katsottiin tuolla, ne oli elossa, mutta vatut on hävinnyt. Vatut siitä! Pieni lampi on kuitenkin siinä. Ja pieni kissa. Ovi on kevästä. No niin, näihin kuviin ja tunnelmiin päätämme lähetyksemme. Lopultakin päätämme. Moi! No, uudelleen, hei.